Ah, terveisiä täältä Kaijan kammarista. Tämä nyt on vähän semmoinen erilainen kammarihetki, kun tämä on nyt kammari Kaijan kanssa ihan itsekseen. En mä tiedä, ketä kaikkia täällä on matkassa, varmaan aika paljon porukkaa. Mutta mä halusin tulla jakamaan nyt, tämä on ikään kuin, semmoinen yhdenlainen videopäiväkirja, jota mä ajattelin, että mä haluan jakaa, kun mä nyt on, voiko sanoa mun elämäni ehkä isoimman muutoksen mahdollistajan äärellä, keskellä ja sisällä ja vaikka miten sitä nyt haluaa ilmaista. Kun mä tässä muutama viikko sitten otin yhteyttä Terkkariin, terveyskeskukseen, kertoakseni, että mulla on tässä tämmöinen patti kehittynyt tähän rintaan. Että se on tässä semmoinen puoli vuotta ollut ja nyt se sen verran niin mua mieltä vaivaa ja sitten tietenkin ajattelee omia lapsia, että kun ne tietää sen, että mikä se on, että se äiti ei voi sitä selvittää. Ja mä oon niin pitänyt itteni vähän niin semmoisena tietämättömyydessä mukaan, mutta se on kuitenkin ollut mulla mielessä. Ja no niin, mä otin siihen yhteyttä siihen terveyskeskukseen ja siinä lähti heti semmoinen mahtava vauhti päälle. Ja mä kävin sitten tämmöisessä näissä mammografiassa ja ultraäänessä ja sitten tämmöisessä neulanäytteissä. Ja se reissu itsessään oli jo ihan huikea, että mä ajattelin, että mä siirrän sen tuonne vasta huhtikuulle, että kun mä olen lähdössä tässä reissutta, mä aloitan sen homman ennen sitä, tai sen jälkeen, että kun mä tulin sieltä reissusta, niin luojan kiitos, mä aloitin sen nyt, koska se laittoi sitä aukesi ikään kuin mulla uusi ovi. Et sinne paljastui jotenkin se, että niin kauan kun me jemmaillaan jotakin, että no mä sitten kun, tai mä nyt vielä katselen tätä, että miten tämä kehittyy, tai mä ootan, että saisinko mä tämän itse hoidettua pois, mitä mä tekin. Mä alkoin tekemään tiettyjä harjoitteita ja ne on aivan ihania, mutta ne ei parantanut sitä. Ei se lähtenyt se patti pois. Ja sitten mun elämä jotenkin, tämä on niin mielenkiintoista, kun mä jotenkin elän nyt tämmöisessä ihan kummallisessa maailmassa, joka on sitä vanhaa Kaijaa, kun katsoo, niin se on ihan varsinainen höppönä. Niin kuin mä oon huoksannut sen, että tämä elämä, universumi, mikä tahansa, joku energiamaailma, tuo koko ajan ne tavallaan merkit. Ja ne kaikki merkit on olemassa jo. Ja että hei, mikä olisi viisas, mikä olisi se seuraava askel. Että mulle tapahtui sitten semmoinen, että kun mä siinä temppuilin just sen kanssa, että mä siirrän tämän tutkimukseen menemisen vasta sitten sen matkan jälkeen. Niin mä lähdenkin yhtäkkiä, mä teen täällä ympäristössä semmoista pientä kävelyä melkein joka päivä käytännössä. Että mä tekin semmoisen mä huomasinkin semmoisen talon ja että hei, mäpä menen katsomaan, mikä talo tuo oikein on. Eli mä poikkesin siitä normaalista reitistä ja joku sai mut kiinnittämään huomiota semmoisen taloon, jota mä en ole koskaan ennen nähnyt. Ja se mun uteliaisuus ikään kuin ajoi mut kääntymään toiselle tielle. Ja se tie oli tämän Vihanin terveyskeskuksen tie. Mä en tiennyt, että se talo on terveyskeskus. Vaikka mulle on se sanottu, mutta mä oon jotenkin sen ohittanut. Että mä ikään kuin näkkiin sen terveyskeskuksen sisäoven. Että tossa se on. Ja mä sitten, että että saman tien, että puff, että okei, että tämä nyt tarkoittaa sitä, että Kaija, mene ja aukaise se ovi. No se oli sunnuntai-päivä. Mutta mä kuitenkin tavallaan halusin ottaa ne, näyttää universumille, että kiitos, että minä teen nyt tämän. Ja mä menin sinne
oven taakse tavallaan, tai menin katsoa sitä ikkunasta sisään, ovesta sisään, ja vähän niin kuin sitä terveyskeskuksen maailmaa, energioita, kun en mä ole käynyt milloin liian viimeksi, vuonna X, niin ja leikisti niin kuin aukaisi sitä ovia ja niin kuin valmistauduin siihen. Niin tosiaankin, niin mä sitten seuraavana maanantaina soitin, niin mä olin jo, oliko se torstaipäivä, niin mä olin siinä kaikissa niissä testeissä. Ja siis se kokemus siellä, mennä sinne, oli jotakin niin kuin ihan huikean mahtavaa. Että niin kuin kaikki ne semmoiset vanhat pelot tai ajatukset, mielikuvat, uskomukset niin kuin lääkäreistä ja sairaalasta ja tämmöisistä. Ei silti ole mulla ollut kyllä kauhean hyviä kokemuksia itsellä silloin, kun olin siellä. Mutta kuitenkin, että niin kuin, tavallaan onko se semmoinen kollektiivinen tai ei se ole kollektiivinen, koska siihen tuli niin kuin mun oma niin kuin, sieltä vähän niin kuin vanhemmilta ja jostakin semmoinen vanhankantainen niin kuin ajatus, että sieltä tulee joku kovakauluksinen, jolla on semmoinen tärkätty sairaalan takki päällä oleva tohtori, joka niin kuin tulee ja kourii mut ja niin kuin tekee tosi, niin kuin ronkkii mut vaan niin kuin se asian ja lähtee pois. Niin se kokemus oli niin kuin alusta loppuun aivan päinvastainen. Ja mä tosiaan niin kuin antauduin. Mä jotenkin siinä hetkessä, kun mä soitin sen puhelun, että nyt mä otan sen ajan, niin mä heti huomasin, että multa aivan valtava taakka katosi. Että mä en ole niin kuin yksin tässä. Että nyt mä niin kuin suostun niin kuin hoidettavaksi. Mä oon niin kuin universumin kannateltavana, äiti, isä, Jumalan lapsena, mua kannatellaan. Mutta sitten mulla on myöskin tämmöinen niin kuin kaunis niin kuin meidän yhteiskunnan luoma niin kuin mahdollisuus tulla hoidetuksi, että meistä oikeasti pidetään huoli. Niin se oli niin kuin, oi. Niin mä niin kuin tällä asenteella menin sinne. Ja sitten kun mä jäin, se mammografia oli aivan ihana, se hoitaja oli aivan niin kuin se hoiti mua ikään kuin siinä kosketuksilla aina, kun se muutti mua asentoon, niin mä oikein koin, että se niin kuin hoitaa ja niin mikä lämpö ja mikä rakkaus, että Ruukin terveysasemalle ihan käsittämättömän iso kiitos ja tämmöinen sydämenkuva sinne teille ihmisille, että se oli niin kuin ihan oikea juttu. Ja niin kuin se röntgenhoitaja. Ja sitten kun mä menen sinne toimenpidehuoneeseen, niin siellä on sellainen ihana sairaanhoitaja, joka oli laatua erilainen ja semmoinen niin kuin teki sitä tehtävänsä ja ja mä jäin siihen sitten oottelemaan siinä rinnat paljana, mutta sitten mä sain semmoisen paperin siihen, että mulla oli niin kuin, ei ollut kuitenkaan kylmä. Ja mä jäin siihen niin kuin yksikseen. Mutta ikään kuin, mä en käytä sanaa, mutta jätettiin. Mä voisin sanoa, että mut jätettiin yksin. Mutta mulle se tapahtui, että mä jäin niin kuin yksin. Jäin odottaa sitä, että se lääkäri tulee ja se hoitaja tulee. Niin mulle jäi semmoinen aika olla itsekseni siinä ja niin kuin laskeutua siihen ja käyttää niitä mun omia työkaluja, joka tässä kohtaa liittyi niin kuin syvään hengitykseen. Ja mä rupesin niin kuin, se hengittää ihan tuolta sisään vähän vatsan pohjasta ja hengittää sitä tänne ylös ja kierrättää ikään kuin sitä hengitystä niin kuin. Ja mä koko ajan tunsin, kuinka mun koko keho, hermosta, kaikki niin kuin rauhoittuu, levittyy, antautuu. Ja se, mitä mä sitten tein, niin mä visualisoin siihen sitä semmoista rakkaudellista parantavaa energiaa sekä siihen tilaan, että sitten näiden hoitohenkilökunnalle tulevan lääkärin energioihin. Ja sitä mä tein koko sen ajan, kun mulle tehtiin se toimenpide. Ja se oli jotakin ihan ihmeellistä, kun mä koin niin kauniina sen kaiken, mitä siinä tapahtui. Eli mulla sattui niin hyvä tuuri, että se lääkäri oli niin omistautunut sille tehtävälle, että se oikeasti että se oli vähän niin kuin sellainen lääkärienkeli, enkelilääkäri, joka
herkkänä, mutta hyvin keskittyneenä niin teki sitä työtä. Ja mä sitten, niin musta oli niin ihana, että mä en vetänyt mitään joke-vitsiä siinä, vaan mä vaan keskityin siihen omaan juttuuni, omaan tavallaan tehtävääni, mitä mä pystyin siinä tekemään auttaakseni häntä siinä työssä. Niin oli se, että mä piin itteni sillä hengityksellä rentoutuneena. Ja mä olin ikään kuin jossakin vähän eri taajuudella. Että siinä oli koko ajan se rauha, ei mitään pelkoa. Niin mä en sitten tiedä, kuinka paljon se vaikutti sitten siihen, että mitä mä koin. Ja mitä siinä tapahtui. Että se tosiaankin sai heti otettua ja sanoi, että joo, tämä on ihan täydellinen se eka näyte siitä suurimmasta. Että just sitten, että se on noin 1,5 sentin kokoinen patikka siellä. Niin mä sain se sanoi, että ei tarvitse ottaa toista, tai 3 palasta se otti, tai näytettä, en mä tiedä miten sitä sanotaan. Mutta ja kaikki, että joo, että nyt se, miten se sanotti kaikkea, mutta se oli ihan. No niin, 3 paikasta otettiin, ja varmuuden vuoksi sanoi, että hän ottaa vielä tuostakin ja tuosta ja tuosta. No, sitten se hoitaja oli niin kauhean ihana, kun se oli sitten kauhean kiinnostunut siitä, miten mä olin siinä. Niin mä sitten sanoin, että mä tein tämmöistä hengitystä. Että niin se sanoi, että onko se semmoinen, jossa lasketaan 4 ja sitten jotenkin, oliko se 5, 6 ja sitten ulos hengistä. Mä sanoin, joo, että se on hyvä, se on mahtava hengitys, mutta tämä ei ole se. Että tämä on enemmänkin semmoinen, joka vaikuttaa meidän hermostoon. Että se on, voiko sanoa, että mä koen sen sellaista askelta syvemmällä, että se on semmoinen, se laskemishengitys on silloin oma paikkansa, oma tehtävänsä, älyttömän hyvä. Se fokusoi itsemme siihen hengitykseen ja kaikkea. Mieli laskeutuu ikään kuin sitä huomioimaan sitä laskemista ja kaikkea. No niin, mä tein tästä mitään opetusvideota. No niin, joo. Niin mä kerron sille naiselle siitä ja sitten tuli aivan mahtava vuoropuhelu. Niin ja sitten mä siltä lääkäriltä ainut asia, minkä mä kysyin, oli se, että mä haluan kysyä yhden asian, että saanko mä lähteä Portugaliin tähän jälkeen. Että mulla on nyt, mä nyt muutaman päivän päästä lähden. Niin se sanoi heti, että saat. Ja kyllä mä sanoin, että kun se on semmoinen matka, että se ei ole mikään hilu-hilu-reissu, että mä lähden semmoiseen retrittiin, jossa mä tuun hoidetuksi. Että mä oikeasti, se on somaattisen äänityöskentelyn, äänihoidon retriitti. Boom. Semmoinen jännä hiljaisuus tuli siihen tilaan. Ja sitten se lääkäri lähti siitä, niin se hoitaja sitten oli niin innossaan ja mä innossaan kanssa. Niin jäätiin juttelemaan siinä ja se oli ihan mieletön, kun se halusi tietää sitä retriitistä sitten lisää ja mä sitten kerron, että haluatko sä, että mä annan sulle esimerkki siitä. Niin mä siinä annoin sen autenttisesti tulla sen äänen, mikä minusta tuli siinä hetkessä, siinä tilassa, siinä hoitohuoneessa. Niin se oli niin pyhä se hetki, Herran Jumala. Ja kun mä kuitenkin mä tunnistin, että kun mä seisoin ja tein, niin kuin mä nytten tässä puhun, että mä kerron, että siinä on tietyllä tavalla semmoista innostumista ja mä hetkeksi unohin koko ajan, että kokonaan sitä, että mikä operaatio, minkä äärellä mä muutama minuutti sitten olin, kun mulla jalat tutisi, kun mä nousin ylös sitä hoitopetiltä. Niin sieltä tuli semmoinen ihan loputtoman pitkä ääni, jossa tuli esille se mun pelko, esille se heiveröisyys, pelko, se haavoittuvuus. Nimenomaan se, että mä oon nyt haavoittunut olento, haavoittunut lintu, joka nyt on tässä hetkessä. Ja se tuli läpi sieltä mun äänestä. Mä kuulin sen ja se hoitaja tunnisti sen. Ei sanoja, ei tarinoita, ei mitään muuta kuin se autenttinen ääni. Niin se on jotakin niin valtavan isoa, että sen kanssa mä sitten lähdin, panin oven kiinni, että Ja ihana mun rakas ystävä otti siellä sitten ja tultiin kotiin, joo. Ja että nyt tämä alkoi tämä iso juttu. Nyt alkoi. No sitten
kun mä katson sitä, mitä seuraavaksi niin tapahtui sitten, mä teinkin ilmoitin lapsille tästä ja näin. Mutta ne vaan, että hyvä. Ei mitään muuta kuin tämä hyvä. Mutta ihana, fine. Mahtavaa. Ja sitten mulla on täällä, mä oon ylläpitänyt semmoista hetki hetkeltä 100 Facebook-ryhmää. Ja mä jotenkin sain niin semmoisen signaalin. Mä oon niin ikään kuin tehnyt semmoista, alkanut tekemään jo loppiaisen jälkeistä yhdenlaista inventaariota. Että mitä mulla on tässä mun elämässä semmoista, mikä niin kuormittaa mut. Ja ihan tiliotteesta lähtien, että mihin mä oon pannut rahani. Että tarvinko mä jotakin semmoista, minkä mä automaattisesti maksan. Esimerkiksi jotakin applikaatiota tai jotakin, kun mä ostan aina vuodeksi eteenpäin kaiken maailman, kun mä oon tämmöinen vesimies. Mä rakastan kaikkea teknologiaa, se on aivan huippua. Ja kaikki somejutut ja tämmöiset. Mä panin kaikki katkolle. Kaikki nettisivut. Että Herran Jumala, mä jollekin nettisivu siitäkin, niin mä maksan niin vuositasolla satoja euroja. No melkein tonni. Niin pienestä eläkkeestä mä maksan ja näin. No, niin mä panin kaikki pois. Kaikki katkolle. Ja aivan ihana olo. Ja samaten oli sitten se Facebook-ryhmä, niin että tämä on semmoinen, että tämän ryhmän niin ylläpitäminen, niin mä tunnistin, että se ei palvele nyt Kaijaa. Että nyt niin uskallat, vaikka ne on sitoutunut siihen, niin uskallat tehdä päätös, että nyt niin loppuu. Niin mä sitten tein tämmöisen pikku video sinne. Eli ilmoitin, että mulla on nyt rinnassa syöpä ja mä keskityn nyt tähän itteni hoitamiseen. Ja se on niin huvittavaa, kun mä vuodenvaihteessa tekin semmoisen tämän vuoden sopimuksen, että etusijalle tulee mun hyvinvointi. Että on kaikki on valmisteltua. Mut on niin valmisteltu tähän hommaan kuin ikinä voi olla. Tämä ei ole vain ainut asia, vaan niitä on sitä pitkin matkaa. Mä voin palata sitten, jos musta tuntuu, että mä palaan. Mä haluan tavallaan tämän päiväkirjas asian tähän tuoda, että mitä tässä tavallaan tämän viikon aikana on tapahtunut. Minusta tämä on niin älyttömän kiehtovaa. Niin sitten kun mä laitoin sen video sinne, mä sain aivan valtavan määrän ihania viestejä. Ja sitten mulla oli Mesessä 2 yksityisviestiä. Toinen oli Eetulta ja toinen oli semmoiselta Sarilta, jonka kanssa meillä oli tämä aikaisemmin tarkoitus, että me aletaan pitämään podcastia. Mutta se venyi ja jäi ja mä rupesin pitämään tätä kammaria. Niin me saatiin se Sarin kanssa sitten avattua meidän yhteys sanallinen, tämmöinen, että me oltiin WhatsAppissa kasvotusten siinä. Niin Herran Jumala, miten huikea, että hänet Anne oli tavallaan meille tämä yhteys oli jo luotu aikaisemmin. Ja nyt se tavallaan semmoinen, että nyt Sari otti, että tässä on mun käsi, että otatko käestä kiinni, että mä pidän sua käestä. Mä sanoin, kyllä. Että siinä oli semmoinen voima siinä naisessa, että mä just tarvin semmoista ihmistä, joka no voi sanoa, että kannattelee, mutta se pitää mua käestä. Että se ei päästä irti ja sanoo, että vielä, että hän on tuossa 200 metrin päästä sitä Oussia tai ihan muutaman talon päästä sitä osastoa, mihin mä menen. Niin hän on hetken päästä siellä. Ymmärrätkö? Ihmistä, jota mä en ole koskaan aikaisemmin nähnyt. Niin mä saan tämmöistä. Mulle tarjotaan tämmöisiä lahjoja nyt. Ja sitten Sari jotenkin alkoi kertoa siitä, että kun hän jotenkin näkee semmoisen kummallisen mustan paskan siellä, että se lähtee se paska pois. Että
sen aika on nyt. Ja mä sanoin, että se sanoi, että voikohan tämmöistä sanomatta ehdottomasti, että anna tulla vaan, että anna tulla kaikki, että se on minun suodattimen läpi se sitten menne ja miten, että miten mä siihen sitten suhtaudun ja mitä mä sen tiedon kanssa teen, mikä mulle toinen jakkaa. Mä sen kanssa sitten jäin, että joo, että siellä on niin semmoinen paska juttu siellä on siellä, joku paska juttu. En tiedä mikä, mutta paska juttu. Niin sitten kuinka ollakaan se meidän puhe koko ajan, kun mä rupesin katselemaan, mistä me puhuttiin, niin me puhuttiin tämmöisistä toksisista miessuhteista, semmoisia miessuhteita, mitä mullakin on ollut, niin sitä sen toksisuutta. Että se, jollain tavalla se musta möykky liittyy semmoiseen energiaan, semmoiseen laatuun. Ja siinähän mä niin tilanteessa vaan niin osoittelin sormella kaikkia niitä bum, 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 vähän niin kuin ammu alas, niin bum, bum, bum. Ja sen viimeisen kohdalla, niin mulla on se juttu, että mä oon tiennyt sen koko ajan, että tämä odottaa käsittelyä. Mä en ole hoitanut tätä asiaa. Eli mä oon jättänyt sen puhistamatta. Mä oon jättänyt sen, kun mä lähdin siitä viimeisestä suhteesta, mä lähdin nappihoususta. Siihen jäi käytännössä semmoinen ristiriita, konflikti, sotatilaenergia päälle. Mä sanoinkin, että mä lähdin ikään kuin maanpakkoon. Ja niin se kaikki oli minussa edelleen. Ja tässä nyt, jos ajatellaan, että siitä on aikaa 2015, niin nyt eletään 2025, 10 vuotta, Herra Jumala, aika menee niin äkkiä. Onko se tottakaan? Niin tuntuu, että onko se totta. Niin mä oon 10 vuotta pitänyt sitä. Niin mä oon niin, eli mä oon nyt se fyysinen olento, esimerkki siitä, mitä mä oon yrittänyt ihmisille opettaa. Että tehdään niitä asioita, hoidetaan ne ihmissuhteet, puhistetaan ne, se vanha mennyt, niin että meidän ei tarvitse sairastua. Niin tässä mä nyt sitten oon kokemassa tätä mistä mä oon, mitä mä ihmisille opetan. Tämä on niin mielenkiintoista. Mutta mä näen tässä niin valtavan, tässä on mä menen siihen vielä, että mikä tavallaan siihen niin polkuihin. Kun mä palaan taas, sori vaan, kun mä pompin tässä, mutta mä menen takaisin siihen prosessiin. Eli sitten se puhelu päättyi ja sitten mä ajattelin, no niin, mä otan Eetun kanssa. Eetu Kuosmanen on, käyttää rukousta ihmisten auttamisessa. Ja mä tapasin Eetun tässä pari viikkoa sitten Tampereella, että mä oon fyysisestikin nyt hänet kohdannut ja me oltiin voi sanoa, että äiti ja poika, mutta kuitenkin siinä oli poissa se äiti ja poika, että me oltiin ihan siinä samassa, jotenkin semmoisessa ihanassa energiassa, se on aivan ihmeellinen asia. Koki aina tommosia, että nämä koet olevassa toisen kanssa ihan samaa. Niin siinä oli sitten se hetki, että mä sain fyysisestikin kokia se, että se ei ole tämmöinen etähomma. Että sekin annettiin mulle se mahdollisuus, että Eetu tuli sinne messuille, että me saatiin se fyysinen kohtaaminen. Niin sekin tavallaan oli kanava auki meillä. Niin Eetu teki sitten semmoisen kyselyn, ja et minkä äärellä mä oon. Ja mä oon, hei mun naapurit tuolla mennyt. Nyt mä oon pätkästä poikki. Siellä on itse asiassa yksi vertaistuki käveli ohi tuosta noin. Se on ihan vertaistuki on hirveän ihana tässä kohtaa. Sellaiset naiset, jotka on kokenut nyt jotain tämmöistä samaa. No niin, ne voi auttaa aivan hirveästi toisiaan. No niin, Herra Jumala, kun mä pompin. No joka tapauksessa, mä sitten sanoin tästä
tästä suhteesta, joka mulla on niin käsittelemä. Ja kuinka ollakaan tämä Eetu tietää ja tietää se energian, mistä mä puhun, niin erittäin hyvin. Hän eli siinä, se oli tietynlainen yhteisö ja hän eli siinä yhteisössä itse asiassa vähän pitemmän aikaa kuin minä. Niin silloin että tämmöinen kaveri on annettu mulle tähän. Että mä tiedän, että kukaan muu ei pysty ymmärtämään sitä mun tilannetta ja sitä energiaa, mikä minussa, nyt mä sanon oli, niin kun se, joka oli se kokenut, ollut siinä samassa tilassa, samassa energiassa itse, niin nyt mulle, siis se ihminen ilmestyi mulle, mun elämä. Jonka kanssa mä pystyn sen asian, joka pystyy mua oikeasti auttamaan. Että tähän tulee just sellainen ajatus, että niin syvällä, kun se mun opetus, tai mulle annettu opetus silloin aikoinaan, kun Roosenterapiasta valmistui ja kaikkea, se oli semmoinen sveitsiläinen Anni. Niin se, kun mä kysyin sille, että anna mulle joku läksiäislahja, kun se lähti kotimaahansa. Niin se sanoi, että Kaija, niin syvällä, kun sä oot itsesi kanssa, sä pystyt olemaan sun asiakkaiden kanssa. Niin tässä on jotakin samaa. Eli se, että onko se kokemus, eli nyt esimerkiksi rintasyöpä nainen, joka on kokenut rintasyöpä hoidot ja tämän koko prosessin käynyt sen läpi, on ikään kuin mun paras auttaja niille, jotka on tarvii sen tuen ja sieltä tulee oikeanlaista tukea ja apua. Se on mielenkiintoista. Niin nyt mä sain sitä siihen täsmälääkettä täsmäihmiseltä. Eli ihminen pystyy, kun se tiesi sen energian, missä mä oon ollut ja mitä mä kannoin silloin vielä, se oli minussa, ihan täysillä minussa, niin hän pystyi sen ikään kuin itsensä kautta huistaa itsessä, mutta sitten myöskin minussa, mun energiasta. Ja se tapahtui hänen semmoisen rukouskanavoinnin kautta. Ja se oli mielenkiintoinen prosessi, kun hän aloitti sen, niin mulla jäi vaan ne sanat jonnekin tänne, että Jumalan totuus. Ja sitten mä tunsin sen jälkeen, että kuinka mä oon semmoisessa paketissa, semmoinen, aivan kuin mut olisi kääritty semmoiseen mustaa, tiukkaa, tiedätkö, semmoinen kova ihan läppeisä semmoinen energia, jonka mä tunnistin niin, että vaikka mä antaudun ja mä otan vastaan, niin se esti mua antautumasta ja ottamasta vastaan. Et Eetu joutui tekemään ikään kuin jotenkin mulla tulee mieleen monta kierrosta, kun mä sitä muistelen, että se lähti löysäämään. Et se oli niin voimakas se kiinni pitävä energia minussa. Ja sitten kun se lähti, niin vum. Ja se, että se just se, mitä mä nyt kaikessa tässä koko tämän matkan aikana, niin mä menen sitä kohti, mikä minua laajentaa. Ja kaikki, mikä mua supistaa, niin mä en suostu ottaa vastaan. Ja me puhuttiin rajoista. Että tässä on nyt tässä on niin mielenkiintoisia asioita, että tavallaan semmoisesta, että nyt sitä kautta, kun se lähti pois, että nyt kahlitaan ikään kuin pieneksi, että mä oon se alistunut uhri, tai musta se uhrisana on jotenkin, se ei jotenkin rimmaa, mutta siitä voi saada vähän kiinni, että mä että enemmän siellä on semmoinen sisäinen sotatila mulla sisällä, että se ei ole semmoinen
kun musta on sitä tiettyä kapinaa tai uhkarohkeuttakin aika paljon. Että niin siellä on semmoinen niin laatu mun sisällä, että enemmän siellä on semmoinen sotatila kuin että mä niin olisin niin alistuva uhri. Ja se on semmoinen energia, on nyt, joka niin paljastui siinä sitten seuraavana päivänä. Kun mä aamulla heräsin, niin mulla tuli saman tien sanat toksinen, maskuliini ja se valokiila, ikään kuin se Jumalan totuus alkoi valaisee niin kuin minuun päin. Että mikä on se, miten se toksinen maskuliinisuus ilmenee niin kuin minussa. Että se on minussa. Että niin että ne miehet on tullut näyttämään, peilaamaan mulle sitä yksi vahvemman jälkeen. Aina vaan kovempi luu mulle annettiin eteen, että mä näkisin sen oman toksisen tapani toimia. Myrkyttävään tavan toimia itseäni kohtaan. Ja mitä sitä seuraa. Ja mä aina sanoin, että mä en voi olla tässä suhteessa, kun mä sairastun. Mä en voi olla tässä suhteessa, kun tämä tekee musta sairaan. Ja sitten se viimeinen oli vielä se, että jos mä jään tähän, niin jompikumpi tappaa toisen tai mehän tapataan kummankin toisen. Aivan älytöntä. Niin, että nyt kun mä käännän, siinäkin se sama, kuinka kauan, kun monta vuotta mä oon opettanut ihmisiä, että ihmiset toimii peilinä, että se mitä sä ajattelet toisesta, niin se on sinussa ja toinen toimii kultaisena peilinä sinulle. Et katso sitä. Eiköhän kuule, tämä on niin mielenkiintoista, tämä on niin naurettavaa, huvittavaa. Niin mä en ole vaan tehnyt sitä. Mä oon vaan mennyt siihen vanhaan, että mä kuitenkin mä oon siinä tarinassa, että kun ne tuli opettaa mulle, sen mä kuitenkin, että ne tuli mulle opettaa, mutta mä en päässyt kiinni siitä, että mitä ne oikeasti opetti. Et mulla oli sellainen ajatus, mä olin siihen asti päässyt, että ne opetti mua kasvamaan, itsenäistyä ja vahvistuu sisäisesti, että minussakin olisi se sama voima kuin niissä on. Ja että mä opin just tekemään, luomaan rajat ja tämmöiset. Mutta siinä oli se mulla se malli, se uhmakas ja kyllä minä selviään ja kyllä se Kaija tulee ja hoitaa tämän asian ja Kaija tulee ja pelastaa tyyliin. Että se on mulla ollut pienestä asti se, että se tulee ja hoitaa se asian. Niin se on sitä minun toksista tapaani toteuttaa ja olla elämässä. Mitä ikinä mä teenkin. Mä saatan ryhtyä aivan valtaviin, siis mega isoja asioita loppujen lopuksi. Ja että joo, mä teen yksin tämän. Mä hoidan tämän itse. Mä hoidan tämän yksikseni, että mä en tarvi apua. Kaikkea tämmöistä, saatko kiinni? Niin ne on semmosia, se on sitä toksisuutta, jolla mä sairastutan itseni. Että mä en ota, vaikka musta, että mä kyllä sanon, että mä otan apua vasta, että kuinka paljon me ollaan tehty, kilautan kaverille tai mä jaan ja puhun. Joo, se ei ole sitä, että mä en semmoista apua ota vastaan. Mutta esimerkiksi mä rupean tekemään, että no niin, mä tuun maalaamaan teidän katoa. Niin jumalauta, niin se energia, millä mä sen teen, niin se on ihan niin kuin siinä olisi semmoinen maalarimies. Maalarimestari maalaa sen katon. Ja siihen ei kukaan tule sotkeutua siihen hommaan, mitä mä teen. Että mä teen tämän itsekseni ja yksin. Että se kaikki liittyy ikään kuin tämmöiseen tekemiseen. Että se toimeliaisuus, joo, on se tavallaan se perusluonto sinne, joka sitten, no niin. Mutta kuitenkin, että se on semmoinen, niin kun se lähti se energia minusta, niin ja kun mä tajusin, että se on minussa itsessä, niin mä saman tien niin koin sen, että nyt mä voin kiittää. Siis kiitos kaikille niille miehille. Kaikille niille 3 sankarille, joka tuli mulle sitä
tätä opettaa. Että oikeasti niinkö, mä en nyt antaudu. Ja se antautuminen on mun hyvinvointi ja antautuminen on ollut mun tämän vuoden 2025 ne siellä listalla. Niin nyt mä kun se lähti se semmoinen paketti pois, niin nyt mä pystyn antautumaan. Et ilman tätä puhistusta, ilman sitä, että se tumma kuori siitä lähtee pois, se pidäke, niin se antautuminen on mahdotonta. Se ei olisi ollut mahdollista. Niin mä oon nyt tässä kohtaa niin, että mä en nyt enää ajattele sitä rintaa. Se saa olla ikään kuin vapaana. Ja joka on aivan ihana asia, koska mä oon siihen kiinnittänyt nyt sitten vielä ihan hirveästi huomiota. Ja siellä on kaiken maailman nipistelyjä ja näpistelyjä koko ajan, tietenkin kun mä siihen pistän huomioon. Että se saa nyt rauhassa hoitua. Ja se on Jumalan kämmenellä nyt. Ja mä ensi viikon tiistaina, tästä nyt on vajaa viikko, niin mä pääsen 6 vuorokaudeksi hoitaan tätä asiaa, että se tulee tähän. Ja sitten se oli jotenkin niin ihana, että nyt tänä aamuna Ouksista, kun mä sitä vähän jännitin, että saanko mä sen sitten kun mä olen menossa seuraava askel on se, että mä menen Oussiin ja siellä otetaan tai se sanoo, että se verikokkeet ja sydänvilimit ja tämmöiset. Ja ilmeisesti se magneettikuva, niin mä ymmärsin, mutta tämä nainen ei sanonut sitä magneettikuvasta mitään. Mä sain sen puhelun tänä aamuna. Mun ei tarvitse sitä odottaa ja jänskättää yhtään. Että joo, pääsekö nämä 6.3. niin kuin sä oot lähdössä sinne reissuun. Kun mä oon lähdössä sinne reissuun, musta oli niin ihana, kun se nainen muisti sen, että tämä reissu on niin hirveän tärkeä. Niin 6.3. niin minä olen sitten Oussissa ja mä sanoin, että tämä on niin mielenkiintoinen, tämä on niin mahtava, tämä on niin mielenkiintoinen. Koko homma. Joo, niin mutta hei, mä kerron yhden semmoisen jutun. No pompsataan se nyt mieleen. Mikä oli semmoinen, minkä mä sain tiistaina kokea? Nyt on me eletään nyt torstaita, eli toissapäivänä. Mä lähden mun ystävättären kanssa maalauspiiriin. Meillä on semmoinen kerran viikossa täällä Vihannissa tämmöinen ihana tilaisuus, että me saa opettajan läsnäolossa harjoitella maalaamista. Tuo taulu on muun muassa syntynyt siellä. Joo. Mä asetuin siihen paikalle, mihin mä asetuin. Ja mä alan tunnistaa sen oudon olon. Ja tämä oli ennen sitä, kun mulle tehtiin, Eetu teki mulle sen rukouksen, jakoi mulle sen rukouksen. Eli mä olin se semmoisen mustan, sen pinkein energian kanssa. Niin mä levitän kaikki ne mun vehkeet siihen ja alan tekemään sitä. Se oli semmoista kellyprinttiä, mitä me tehtiin. Niin sitten tuli ihan silikkaa sotkua sitä. Koko ajan mä vaan sotkin. Ja mä kuuntelen, että mikä mun sisäinen tila tässä nyt on. Ja minkälaisia ajatuksia mulla pyörii. Mikä on se sisäinen vuoropuhelu mun sisällä. Herra jestas. Niin mä kuulen siellä semmoisen, että mä ajattelen, että kun ne naiset siellä jutteli keskenään ja kaikkea, että hyvähän nuitten on, kun ne on terveitä. Kun mulla on tämmöinen syöpä. Se oli se ajatus, joka siellä alkoi tekemään tehtävänsä. Sillä seurauksella, että oikeasti se mitä sitä mä tuotin ulos, niin se oli silikkaa sotkua. Ja mä koko ajan vaan koin meneväni enemmän ja enemmän montun pohjalle. Ikään kuin käperyn, semmoisen luhistuin, paremminkin jotenkin semmoisen. Ja mä tunnistan, että nyt mennään masennuksen puolelle.
Että tässä, jos joku kysyy, että mitä tässä nyt on, niin mä sanon, että siinä olisi ollut masennus. Ja joo, että tämä on se kokemus, missä syöpänaiset niin elää. Ja mä sain semmoisen niin ihan selkeän viesti siihen, että tämä on se syy, miksi silloin kun ihminen saa jonkun tämmöisen diagnoosin, niin se jää kotiin. Se ei uskalla ikään kuin kohdata ihmisiä, koska se nostaa kaiken tämän pintaan näkyviin. Se käy niin hiton kipiää, kun nämä huomaat, nämä kuuntelet ja uskot niitä ajatuksia, että joo, ja se levy lähtee pyörimään, että kun mulla on tämä, mä en voi sitä. Mitä ensi kesänä? Mulla ei ole rintaa, mä en voi panna uimapukua, mennä alasti uimaan. Ja mitä kaikkea? Joka lisää sitä semmoista, että ikään kuin luolaan käpertymistä. Just, että omien seinien sisällä, että mä en halua nähdä kohatakaan ihmisiä. Että kysymys ei välttämättä ole siitä, etteikö naapuri halua kohata mua, että se ei uskalla kohata, jos se saa kuulla, että minulla on syöpä. Semmoinenkin ajatus on. Mutta mitä jos se lähteekin minusta? Että mä en uskalla kohata toisia ihmisiä, koska ne on niin sanotusti terveitä. Että se on molemminpuolisen. Kummakin voi olla yhtä totta. Niin mitä siinä tapahtui sitten? Niin siinä vastapäätä oli sitten semmoinen nainen, joka mä en muista, että miten se sitten lähtikään se juttu, mutta alettiin puhumaan iästä jotenkin. Tai siinä tuli puhetta iästä. Niin se sanoi, että kun hän kokee itsensä kaikkea muuta kuin sen ikäiseksi, kun hän on. Niin silloin mä nousin ikään kuin sieltä, koska sieltä tuli se semmoinen, ja ne kasvot, mitä mä näkkiin, niin semmoiset lapsenomaiset vekkulikasvot. Niin se osa minusta, joka on just sitä samaa, niin se ikään kuin nosti mut pois sieltä. Ja me ruvettiin nauraa aivan pissat housussa, kun mitä liian mä heitin siihen, että joo, että minkälainen mä oon. Ja mulla on sellainen ääni, mikä, kun mä olen se pikkukaija, niin mä puhun semmoisella kielellä. Niin me naurettiin aivan litka. Niin mä ajattelin, että tämä on se lääke. Ja hän ei tiennyt, että mulla on sitä. Mä en tiedä, jos hän olisi tiennyt, että mulla on tämmöinen tilanne, niin mitä sitten. Mutta hän ei tiennyt, niin hän toimi tällä tavalla. Ikään kuin näyttäen, että näin meidän kuuluisi suhtautua toiseen ihmiseen, joka on saanut tämmöisen diagnoosin. Eikä mennä siihen surkutteluun, eikä voi ja tiedätkö, niin että se toinen joutuu kannattelemaan sitten niitä muita ihmisiä. Ei, kun just tommosta. Ja sitten tämä ei vaan jäänyt tähän. Seuraavana aamuna mä herään. Mulla jäi se hyvä fiilis, semmoinen kohottunut olo. Tämä, mikä mulla nytkin on. Mutta mulla oli se semmoinen, mun ystävä just kokeili mun harteita, sanoi, että se on ihan kivikova. Että mulla oli se kovuus siellä olemassa jo ihan tuntuvana. Mä sain sitten toiselta tämmöiseltä ystävältä seuraavana aamuna viesti. Eli keskiviikkoaamuna. Että syö moringaa. Että hänellä tuli yhtäkkiä mieleen tämä sun juttuja, että heitä moringaa on hyvä. Niin ymmärrätkö nää, että mä olisiko joku 3-4 kuukautta sitten Oulusta, kun kävin, niin Ruohonjuuresta ostin purkillisen moringajauhetta. Mutta mä en ollut ottanut sitä kuin yhden lusikan, kun se maistui niin ällöttävältä. Niin nyt mulla on mulla on sekin jo olemassa täällä. Et nyt vaan mä alan syömään. Et nyt se on se mun lääke, mitä mä käytän lääkkeenä nyt tässä. Ja voita ja sokerit mä oon jättänyt niin kuin vaan mahdollista. Niin ne on ne, mitä mä nyt
mitä mä suusta pistän. Juo hirveän paljon niin puhistettua vettä. No, niin sitten nämä viimeiset sanat, tämän Tarja sanat oli siinä viestissä, että nauti. Nauti! Mä tää Herra Jumala, että kiitos. Se on se, mitä mä niin justiinsa teen. Että niin se vastakohtana sille, mitä mä sillä taidepiirissä niin koin, että mä ylläpidän semmoista storia. Ja ruoki itteni semmoisella, niin että mitä kaikkea tämä on, kun mä oon niin surkea. Ja sen sijaan, että mä ylläpidän semmoisesta, muistan semmoisen ajatuksen ja energian kuin nauttiminen. Mullahan ei ole mitään kipuja nyt. Ei yhtään mitään. Mulla on ja kaikki nämä ihmiset ja läheiset ja kaikki, jotka tässä on mun lähellä, niin nauttia siitä ja kaikista luonnosta. Ja että mä nautin nyt. Että se feminiini laatu minussa, niin sillä on lupa nauttia elämästä. Sillä on lupa nauttia. Tämä ei ole työmaa, että mä en ota tästäkään semmoista helekutin työmaata tästä hommasta. Vaan että mä nautin oikeasti tästä kaikista. Mä kyllä nautinkin, kyllä mä oikeasti nautinkin. Mutta että se, että mulle sanottiin se ei olisi tullut, mä en olisi itse hoksannut sitä. Että jos, tämä on vaan nyt meille kaikille muistutukseksi ja tuonne muistilakkari, että kun meille tulee eteen tämmöisiä tilanteita, että mikä ravitsee, mitä me voidaan tehdä, kun kyllähän me mennään sormisuuhun helposti, kun toinen ilmoittaa, että silloin kuolemantauti melkein. No tämä nyt ei ole, mutta mulla on yksikin ihminen on, että se on tosi vakava sillä se tilanne. Niin ei siinä, että sä pysyt itse siinä hyvässä energiassa, ilossa ja valossa, niin, ja meet sen toisen luo ja sanot, Satu eilen tuossa Zoomissa, meillä on ihana videosarja alkamassa Mustosen Satun kanssa, Mustaojan Satun kanssa, joka on käynyt tämän prosessin läpi. Niin hän toimii mulle nyt tämmöisenä tukena tässä, semmoisena tukena, kokemusasiantuntijana. Niin siellä on ihan mieletön laatu, miten hän suhtautuu asioihin ja minkälainen voima ja energia ja huumoria. Sille nauretaan, että tissat housussa sille asialle, että se oikeasti on lääke. Että se on se, joka meitä, että meidän keho pääsee laajentumaan. Että se kaikki se nauru ja se, mikä kohottaa. Että ei päästettäisi niitä ihmisiä, jotka on tämmöisessä kohtaa, niin vajoaan, ja että ne vajoaa tai pyssyy siellä masennuksessa. Että tietenkin, että se ihminen tulee kuulluksi, että hei, mikä sulla nyt on, mutta hei, katoppa. Voitaisiko se, että näin. Että jotenkin, että kyllähän tästä tulee semmoinen, tästä on jo tullut mulle jo tämmöinen juttu, että mitkä on ne keinot, millä me voidaan tukea toisiamme tämmöisessä tilanteessa. Semmoinen sarja tässä on nyt näköjään menossa, että mä katson, että mä tänne videolle aina laitan, teen tämmöisiä videojuttuja ja että mitä milloinkin, missä kohtaa on menossa ja mitä sieltä nousee. Mutta ennen kuin mä lopetan, niin mä kerron kuitenkin sen vielä, mistä mä puhun, että kun mä katson tuonne aikaa taaksepäin, että kuinka mua on ikään kuin valmisteltu tähän hirveän kauan aikaa. Mulla tänään tuli mieleen mun yksi opettajista, joka sanoi, että sä et kai saa rintasyöpää, jos sä imetät. Että imettävä nainen, kun se imettää, niin se ei saa rintasyöpää. Se yhtäkkiä pumpsatti mieleen. Ja mulla on se tilanne, että esikoisin kanssa, niin tyhmä. Mä olin lapsina vielä siinä kohtaa. Mä uskoin yhtä semmoista ihmistä, joka sanoi, että
anna heti sille pojalle, kun se on poikalapsi, se tarvii paljon ruokaa, niin anna sille lisää maitoa. No sehän sillä seurauksella, että eihän sitä kestänyt kuin joku saman verran kuin esikoisen kansakin, niin 2,5 kuukautta. Että se maidon tuotanto loppui. Mä en sillä ala sitä syyllistää, mutta se tavallaan toi esille, että se mun se vaihe, missä mä olin silloin, niin se on semmoinen lapsellinen vaihe, semmoinen lapsen olmainen 30-60, niin kuin mun ystävätär sanoi, että mennään 30 periodissa, että 0-30, 30-60 eteenpäin. Et sitten kun sä täytät 60, niin sitten se alkaa se aikuisuus. Mä aivan just, mä olen sitä mieltä, kun mä nyt katsoin, että minkälainen Kaija siellä huseerasi sen 30 ja 60 välillä. Niin mä uskon, mitä joku toinen sanoi, jonka mä ajattelin, että tuo tietää, niin mä uskoin sitä. Niin nyt mä oon tässä aikuisuuden mennyt sen kynnyksen yli, niin mulla on kasvanut tämmöinen itsenäistymisen momentumi, että nyt Kaija itsenäistyy. Ja mitä se tarkoittaa, kun mä itsenäistyn? Mä otan vastuun myöskin tästä mun kehosta. Ja se yksi, mikä siinä tuli, mitä mä en hoksannut sanoa siinä, kun mä sain sen rukoushoidon ja seuraavana aamuna, niin mä heräsin siihen, kun että mun pantiin kyseenalaistamaan se, että mä ajattelin, että mulla on aivan sama, jos mulla ei ole rintaa. Kun mä olin suggesoinut jo itteeni, että se poistetaan. Ja mä oon nähnyt sen aikaisemmin jo, että mulla ei ole rintaa. Että mä oon sitä on mulle jo työstänyt. Mä oon työstänyt jo sitä jo aika kauan aikaa sitten. Että jos mulla ei ole tissiä, niin onko se paha. Ja se videosarjakin on olemassa, josta mä katsoin sitä suurella mielenkiinnolla, että miten nuo naiset suhtautuisivat ja näin. No niin, no joka tapauksessa, että se on bullshittia, että se ei hetkauttaisi minkään. Että mä ikään kuin nostan itteni sen asian yläpuolelle, että olkoon. Niin mulle tuli sana inkvisiittio siihen. Eli siinä on kysymys niin vanha-kantaisesta mallista toimia, että se helpoin tapa on hiljentää, vaimentaa, tehdä naisesta puolikas, että siltä viedään tissi pois. Niin mä että ei helekutti. Että mä haluan katsoa tämän kortin. Että tämä on mun keho. Ja en mä halua antaa vastuuta, että joku toinen ottaa vastuun minun kehosta. Että se on mun vastuu. Niin mä jotenkin, että mä haluan katsoa tämän kortin. Että pystynkö mä neuvottelemaan, pystytäänkö me katsomaan tämä asia niin, että me ei mennä siihen inkvisitioajan malliin, että ei muuta kuin poikki kaikki vaan ja siitä jatkat, sitten sä voit elää. Se on sitten hoidettu. Kun tämä on, tämä on tätä Kaija Mysteeri-Kaija elämää, niin se eilen me tavattiin semmoinen ystävättären kanssa, jonka tarinaa mä en tiennyt. Ja sitten kun mä kerroin siinä jossain kohtaa, että mulla on tämmöinen kohta, niin sanoi, että hänellä on kummassakin tississä ollut syöpä. Toinen on poistettu kokonaan ja toiseen on tehty implantti. Voi että kun mulla ei ole sitä implanttia ollenkaan. Että olisi ilman tissejä. Että hän pystyisi olemaan ihan, ei mitään ongelmaa. Että sitä vaivaa se tehty rinta enemmän kuin se ei. Okei. Se toi mulle sen näkökulman, että sillä ei ole mitään väliä. Että onko rintoja tai ei. Että alussa se kuulemma, että on hirviän näköinen, että ei voi katsoa peiliin, mutta sitten siihen ikään kuin tottuu tai jotakin, en mä tiedä. No niin. Sen, minkä mä tänä aamuna havahduin, tai sitten, että silloin oikeastaan eilen illalla, että mä en ostanut sitä ajatusta kuitenkaan. Mä tunnistan sen, että se ei ole mulle totta, ettei sillä ole merkitystä.
Se koko ajan niin kasvoi sen inkvisitioajatuksen myötä. Että me ollaan niin jouduttu niin alistua siihen. Meillä on, niin kuin, me ei olla pystytty niin tuomaan esille sitä omaa niin tahtoa, omaa vaihtoehtoa. Että niin et on olemassa muitakin. Lääketieteessä täytyy olla muitakin vaihtoehtoja kuin että se amputoidaan kokonaan pois. Koska siinä niin oli semmoinen mielenkiintoinen asia, että se oli otettu se rinta pois ja paljonko siinä oli mennyt aikaa, joitakin vuosia, aika monta vuotta, niin sen takia, ettei se leviä, niin sillä oli tullut siihen toiseen rintaan se syöpä. Ei se ollut mitään ennaltaehkäissyt sitä. Niin mulle annettiin tämä nyt sitten, niin kuin, että tässä on vastaus. Hyvin kun mä vaan kylmät väreet menee. Että se ei ole niin vaihto, se ei ole vaihtoehto mulle enää. Että on olemassa, tänä päivänä täytyy olla muita vaihtoehtoja. Niin tämä nahkapussi, vaikka tämä on, mulla on niin afrikkalaisen naisen tissit, että ne ei ole mitään, että nännit on tässä, nöpöttää yllällä ja kaikki näin. Mutta se on niin tärkeä osa minun naisena. Että niin mä tunnistan sen, että se ei ole se, joka mua voimaannuttaa, vaan se on se, joka tässä on minussa nousemassa, se itsenäistyminen, se, että minä alan uskaltaa sanomaan, mitä mä tahdon, mä alan uskaltaa ilmaisee esimerkiksi sitä tekemään tätä videota. Ja niin rohkeasti. Niin se, aivan kun multa vietäisiin, pantaisiin kurkku poikki, että, tai just, että alistu vaan. Me vaan, se ei ole nöyrtymistä. Että musta tulee nöyrä, vaan päinvastoin. Että musta tavallaan mut palautetaan takaisin siihen, että on hiljaa, alistu. Ja mä en suostu siihen. Että ei ole enää semmoista taistelua, että mä en tunnista, että siinä on se vanhan Kaija taistelija, joka on niin menneet sottaan. Mä en taistele tätä vastaan. Mä en taistele yhteiskunnan juttua vastaan. Mutta tämä on ihan puhtaasti rakkautta mua itseä kohtaan. Että mä en anna tehdä itselleni ihan mitä saa. Koska mä näen sen, että se on semmoinen vanha malli, vanha kaava, johon on ruvettu uskomaan. Sehän tapahtuu joka tasolla. Me uskotaan niihin, mitä äiti ja isä on joskus sanonut ja aletaan uskomaan niihin. Niin samalla lailla se toimii se sama peli tuolla, jos se sairaalasysteemi on hidas ja kankea, niin kuin mä oon jotenkin ymmärtänyt. Et Suomessa se on mennyt se kehitys tosi hitaasti. Mutta mä en usko, että nämä uuden lääkärit on niin ummella, että ne ei ole kiinnostuneita, mitä muualla tapahtuu. Että miten muuallakin hoidetaan. Sehän on idiotismia, jos me ei suljetaan korvat ja silmät. Mä en jotenkin usko siihen. Että siellä on kasvamassa semmoisia uuden ajan lääkäreitä, jotka katsoo asioita laajemmin ja toimii sydämestä käsi, eikä vaan siitä, että mä saan tämän tohtorin hatun päähän tai minä olen lääkäri, minä tiedän. Minä tiedän paremmin kuin sinä. Niin se on se ei vaan se ei vörki, että katsotaan miten Kaijalle käy. Minusta tämä on hirveän mielenkiintoinen, mutta sillä tavalla mä menen ikään kuin nöyränä sinne. Että siinä on semmoisen nöyryyden elementti. Mutta mä en nöyristele, että mä ne lääkärit on mulle, nyt me lähdetään tekemään tätä yhdessä. Me lähdetään luomaan jotakin yhdessä. Niin, että ja mä otan vastuun tästä. Että jos tämä kussi, jos mulla tuleekin se syöpä sinne toiseen rintaan, niin
okei, sitten mennään hoidetaan taas. Ihan samalla lailla kuin tällä mun ystävällä. Katsotaan sitten se tilanne uudestaan. Mutta tämä on niin kuin nyt. Ja se alkaa sitten se leviää maaliskuun, maaliskuun jälkeen. Varmaan ehkä mä oon maaliskuun puolessa kuukauden päästä, niin mä, oon niin kuin, mä jo tiedän, mitä sitten tapahtuu. Et mä en tiedä, kuinka kauan niissä menee niissä niin aikaa, kun mä menen sinne magneettiin ja kaikki, että mitä sillä tulee. Mutta mä tein sitten uuden videon sitten. Mutta tosiaan pompala pompaa, niin mä tähän nyt vielä lopuksi siitä, kun mä katson sitä mun aikaa, sitä valmistelua, että mitä valmistellaan, ikään kuin miksi mä kerron tätä, niin että niin kuin me hoksattaisiin, että kun meille tulee joku kriisi, meille tulee vaikka niin kuin ihmissuhteessa tapahtuu jotakin tai työpaikka menee alta tai konkurssi tai mitä tahansa, niin meitä, niin kun nämä katsot sitä vähän niin kuin, katsot taaksepäin sillä niin kuin, ei sieltä montun pohjasta käsin, vaan niin kuin neutraalisti sillä, että nämä haluat nähdä se, että mitä tässä on tapahtunut, mikä on se polku tuohon, mikä on se lanka, vyyhti, joka meni tässä, yhdistää näitä asioita, että onko siellä semmoisia, ikään kuin semmoisia flashbackkejä taaksepäin. Niin mulla on aivan hirviä monta, mutta niitä muutamia, jotka tulee mieleen, että kun mä alkoin niin tekemään tämmöisiä ryhmävalmennuksia, ja niin mua pyydettiin ensimmäinen ryhmä, jota mua pyydettiin niin kuin pitämään niille tämmöinen sessio, oli syöpänaiset. Ja se on mulle niin vaikuttava, että mä muistan vieläkin, missä se oli. Ja mä muistan sen, niin kuin mä nyt en ollut mitenkään hirveän herännyt kaikille energioille, en ollenkaan, vaikka mä niistä opetin jo. Mutta mä olin ihan niin sanottu kirjaoppinut. Niin kun mä katsoin niitä naisia, niin minkälaisessa henkisessä tilassa ne oli, niin ne oli aivan just siellä montun pohjassa. Ne oli ollut viikon tämmöisellä kuntoutuksella ja ei kyllä siltä näyttänyt, että ne voi yhtään hyvin. Että silloin konstit tuli siihen aikaan, mitä ne olikin. Mutta se jotenkin jätti semmoisen siemenen mulle. Että tuossa on se ryhmä, jonka kanssa, ja mä muistan, että mä ajattelin, että voitteko mä olisin voinut tehdä noiden kanssa enempää töitä. Koska se oli mä olin tavallaan viimeinen vierailija, vaan tämmöinen hoitajasta tai tämmöinen, joka toi viimeisenä päivänä niille jonkun semmoisen vähän erilaisen jutun. Niin mulla on jäänyt se kiehtomaan. Mutta enhän mä voi olla niiden kanssa, jos mä itse ole kokenut sitä samaa. Niin tässä mä tuun siihen, se kierros palaa siihen, että mä tunnistan, että nyt kun mä oon tässä ja mä käyn tämän hyvin tietoisena, hereillä, uteliaana, halukkaana nähdä, kokea kaikki, tunnistaa, tuntee, niin mä oon aika varma, että mä voin nyt voin sanoa. Tai tämän jälkeen, kun tämä homma on niin sanotusti maalissa, niin voin olla auttamassa. Tämä sitten se yksi, mikä on mielenkiintoinen, mikä mulle annettiin tässä nyt viime vuonna, niin tämä Satu just, mistä mä mainitsin, että hän on mun kokemusasiantuntija, jonka kanssa me tullaan tekemään tämmöisiä videopäivityksiä tähän Kammari-sarjaan. Niin meillä oli joku sessio, mä en muista minkä takia me sitten tultiin Zoomiin ja joku sessio siinä taisi olla. Niin hän sitten, että mitä hän rupesi tekemään, että kun se haluaisi tehdä jotakin. Ja mä sitten jotenkin siihen se taisi liittyä, että vähän coachasi sitä ja sieltä nousi tämmöinen ajatus, että kun sillä on raju tämä syöpähoitoprosessi ihan kaikkineen päivineen tehty,
että hän haluaisi niin jotenkin toimia niiden kanssa, auttaa niin syöpänaisia, rintasyöpänaisia, ja että hänellä on ollut sellainen idea aikaisemmin, että tehdään niin vuosikalenteri. Ja se oli kuitenkin siihen aikaan vuotta, että se oli oltiin jo loppuvuodessa, että ei hitto, kun pannaan töpineksi ja tehdään. Että se oli tavallaan sitä mun action mania. Että ei kun tämä tehdään. Niin mä olin siinä sitten mukana sillä tavalla, että mä olin kaikkien niiden 12 naisen kanssa, kuulin niitä. Ja niiden energiaa, minkälainen, niin mitä ne välitti tämän Zoomin välityksellä. Niin, ja ne kaikki oli käynyt sen läpi. Sen Satu sanoi, että nämä menivät tämmöisen putkeen, niin ne oli käynyt sen putken läpi. Niin joku osa minusta, eikö ole hirveä hullukuuloista sanoa, mutta mä koin, että mä olin katteellinen niille naisille, että niissä oli semmoinen just se voima, joku semmoinen semmoinen voima, jota mä koin, että mä havittelen jollain tavalla. Mun sisäinen maailma toivoisi, että mä olisin astunut tuommoiseen voimaan. Mutta mä huomasin, että mä kuvittelin, että mä olen astunut siihen voimaan. Mutta kun ne kaikki naiset, kun mä olin niiden kanssa, niin mä tunnistin, että mä en ole lähellekään tota. Niin mä ikään kuin, kutsuin sitä itselle. Sitä, että mä saan nyt mä koen sitä. Ja se on lähtenyt jo tässä kohtaa. Mä oon jo tässä kohtaa sitä, että tullut todeksi. Ja mä sain ikään kuin mulle annettiin, että mä en sen takiakaan pelkää. Kun mä sain kuulla kaikki ne tarinat niiltä osin. Ja sitten ne, että mikä se on niiden se voimaantumissana tai mikä oli se energia tai teko, millä ne koki tulevansa voimaantuneeksi. Millä ne mä ajattelin, että onko, kyllä kai se mulla, voitteko, jos mulla on se video jossakin, niin mä luulen, että siitä voisi olla jotenkin iloa ja hyötyä jossain kohtaa tulevaisuudessa. Katsotaan, jos mä löydän sen, toivottavasti. Niin että me saadaan tämmöisiä tarinoita, koska mä en tiedä, en mä voi sanoa kaikki, mutta mä oon aika varma, että yksi jos toinen ihminen, niin siellä alitajunnassa on semmoinen pelko ja kysymys, että mitä jos mä sairastun? Mitä jos tuo tulee mulle? Että me että hyväksyttäisiin, että okei, täällä on tämmöinen. Että ja kuunneltaisiin sitä, että mitä se tarkoittaa, mihin se viestii ja mitä me voidaan tehdä. Että mäkään en tosiaan, mä vaan pidin yllä sitä käsittelemätöntä ihmissuhdetta, joka oli tosi, että mä jäin sen myrkyn sisälle. Niin sehän on esimerkiksi, että nyt mä oon saanut ihan hirveän ison opetuksen siitä, että oikeasti, ettei me ei vetkuteta niitä, ei venytetä, hoidetaan ne ihmissuhteet tässä elämässä, tämän elämän aikana. Että ei meidän tarvitse mäkään tämän ihmisen kanssa ole fyysisesti tekemisistä, mutta että se meidän oma sisäinen maailma pystytään energeettisesti hoitamaan se puhistautumistyö tehdään. Niin se on se rakkauden teko itseä kohtaan, johon tämä on kutsu. Että me oikeasti alettaisiin voimaan ottaa vastaan. Me oikeasti voidaan, varsinkin naisena, niin että meidän tehtävä on antautua. Että me pystytään ottaa vastaan sitä, rakkautta estottomasti vastaan, niin sanotusti. Että me voidaan laajentaa, meidän solut voi levätä, ne voi rentoutua, ne on jatkuvassa vuoropuhelussa ja että ne ei ole lukkiutuneena sinne jonnekin. Ala kerää niitä
minne lie, että ne sisäeli niin kaiken näköistä. Niin, aamen. Niin tästä tuli nyt tämmöinen jakaminen. Kiitos, jos kuuntelit ja laitahan viestiä ja mä tuun sitten somaattisen ääniparantamisen tai siinä on kysymys oman äänen, omasta hoitavasta äänestä. Niin sen kanssa nyt sitten varmaan niin seuraavalle videolle ehkä, ellei sitten aikaisemmin, mutta kuitenkin niin muista nauttia. Nauti siitäkin, vaikka se ei ole ihan kivaa, vaikka se on ihan paskaa, niin nauti siitä, koska jos sä niin sanot, että kiitos, mulla on nyt tämä, etkä taistele sitä vastaan. Se oli, että ajattelet, että tätä ei saisi olla, tätä ei saisi olla, mikä mulla tässä nyt on. Niin antaudu katsomaan sitä, että mulla on nyt tässä ja mitä tämä yrittää mulle näyttää, mitä se yrittää opettaa, mikä on se, esitä rukouspyyntö itselle, että Jumala näytä mikä on totuus ja valaise se. Et mullakin on täällä huvittavaa, niin mulla on täällä yksi taulu, mikä mä, että tavallaan se semmoinen majakka, että valaise kaikki, että mä haluan nähdä, mikä on totuus. Niin se on se, joka meidät pelastaa. Ihan. Jos on sinussa se voima. Jos ei, niin pyydä apua. Minunkin voi olla ihan hyvin yhteydessä, mutta mä nyt on nyt tosiaan niin pois, mutta sitten katsotaan, kun mä tulen. Mutta jos tämä jotakin herätti, niin laita viestiä ja laita kommenttikenttään vaan, mitä ikinä tulee mieleen. Ja jos tykkää tästä, niin että kannustat jatkamaan, niin laita vaikka peukuta ja tilaa kanava. Niin kuule, mun pitää sanoa. Muista tilata kanava. Ja tosiaan, sitten jos haluat, niin käy siellä Facebookissa on se hetki hetkeltä ryhmä, niin se on ihan kiva. Mä sinne ajattelin, että mä siellä rupean laittamaan niin kuin, sinne ryhmään tämmöisiä pieniä suoria Facebook-livejä sieltä reissustakin, että jos sä haluat niitä katsoa, niin ne on sieltä ne löytyy. Niin tuu mukaan. Ihan. Heippa! Muista nauttia. Muista nauttia. Heippa!